Kiitos. Tosiaan nyt iltapäivällä on tarkoitus vähän keskustella siitä, että mitä se politiikka lasten ja perheiden tasavertaisuuden osalta on ja voisi olla. Ja oikeastaan mun mielestä Eva Biaudet aloitti hyvin vähän haastamalla sitä, mikä mullakin ehkä oli mielessä, kun mä tein tätä introesitystä, että tavallaan, että miten se kuilu sen välillä, mitä me tiedetään, ja sitten se puhe siitä, että miten lasten kanssa ollaan ja miten lasten elämää voisi edistää niin, että se olisi tasavertaisempaa, niin se on aika suuri tällä hetkellä. Mä lähdin miettimään, että joskus on hyvä katsoa vähän taaksepäin, että mitä ajankohtaisia asioita on ajateltu, että olisi tärkeää ottaa keskusteluun. Ja kaivoin esille tämän Jorma Sipilän ja Eeva Österbackan raportin vuodesta 2013, jossa he jo mietti sitä, että mitä tavallaan pitäisi tehdä, jotta me saataisiin paremmin kohtaavia palveluita lapsille ja nuorille. Ja tämä oli valtiovarainministeriön tilaama raportti, eli siinä mietittiin tietenkin vaikuttavuutta sekä kustannusvaikuttavuuden, mutta myös ihan lasten ja nuorten näkökulmasta katsottuna. En tule ruotimaan koko tätä raporttia, mutta ajattelen, että siinä raportissa oli nimenomaan just tämän varhaisen tuen osalta mun mielestä nostettu hyviä asioita esille, joita on hyvä nyt miettiä, että olemmeko oikealla tiellä niiden suhteen. Ja mun mielestä siellä oli hirveän paljon havaintoja, mutta jos ajatellaan just sitä varhaista tukea, niin muutama sellainen keskeinen asia, jotka nyt kyllä on tullut myös tänään jo keskustelussa esille, niin on muun muassa sellainen, että toivoisi, että tämä ymmärrys varhaisten vuosien merkityksestä lapsen kehityksen kannalta tulisi paremmin ehkä vielä huomioitua, mitä se nyt tulee. Me toki keskustellaan siitä, että varhaiset vuodet on tärkeitä lasten elämässä, mutta aika paljon tämä keskustelu painottuu siihen, että me keskustellaan varhaiskasvatuksesta. Ja kuitenkin esimerkiksi James Heckman, johon viitataan tässä heidän raportissa, niin tuo aika hyvin esille sen, että se on kuitenkin näin, että kun lapsi on pieni, niin myös se piiri hänen ympärillään on lähempää sitä kotia. Eli mitä isompi lapsi on, niin sitä enemmän se tietenkin siirtyy muille areenoille. Mutta silloin, kun me puhutaan oikein pienistä lapsista, niin on todellisuudessa niin, että se koti ja se kotikasvatus on se kaikkein merkittävin tekijä lapsen kehityksen kannalta. No sitten hän nostaa esille myös sellaisen haasteen, että me tarvitaan valtakunnallisesti levitettävää laadukasta tukea ja mainitsee, että tällä hetkellä, eli silloin kun kirjoitettiin raporttia, maassa on suurta vaihtelua siinä, miten vakavasti kunnat suhtautuvat nuoren sukupolven kehitysedellytyksiin, millä taidoilla ja näkemyksillä ne toimivat sekä millaiset resurssit niillä on käytettävissään. Eli tämä on myös sellainen asia, joka on hyvä muistaa nyt, kun me katsotaan, että missä me mennään. Ja viimeiseksi kohdaksi mun mielestä on tärkeää mainita, että hän puhuu paljon tästä, että meidän matalan kynnyksen palveluita pitäisi kehittää. Kun katsoo LAPE-ohjelmaa, niin mun mielestä voi olla aika lohdullinen tämän suhteen, mutta jos mietitään sitä, että minkälaiset nämä viestit pitäisi olla niin, että ne oikeasti menisi myös sinne julkiseen keskusteluun ja politiikkaan, niin mä luulen, että siinä meillä on jonkun verran tekemistä. Eli tutkimuksen viestit pitäisi saada puettua sellaisiksi, että ne välittyy eteenpäin. Tällaisiksi esimerkiksi. Eriarvoistuminen alkaa jo varhaislapsuudessa ennen koulun aloittamista. Myönteisesti lasten elämään vaikuttavia mekanismeja, eli interventiotutkimusta, tarvittaisiin paljon enemmän. Ja tämä tarkoittaa sitä, että ei riitä, että me katsotaan palvelua, vaan meidän pitää katsoa, mitä sen palvelun sisällä tapahtuu. Eli palvelu ei ole onnistunut, jos se ei onnistu vaikuttamaan siihen lapsen elämään sillä tavalla, että eriarvoistumiskehitys päättyy. Tutkitusti tehokkaita vanhemmuuden tuen ohjelmia tarvitaan kasvun tueksi. Ja se, että ei riitä, että meillä on hyviä menetelmiä. Me tarvitsemme myös tukea sillä tavalla, että
kun ne kentälle siirtyvät, niin ne, jotka toimii niiden parissa, niin saa siihen apua ja tukea. Ja tuen hakemisen stigmaa olisi vähennettävä. Eli on paljon sellaisia viestejä, jotka meillä on nyt työn alla, jotka on hirveän tärkeitä, että me saadaan sinne keskusteluun. No nythän meillä on sellainen mainio tilanne, että meillä on vaalikeskustelut meneillä, ja silloinhan voi vähän miettiä, että miten nämä teemat näkyy siellä. Mä itse katsoin nopeasti, mitä Helsingin Sanomat keskusteli aiheesta viime lauantaina, ja katsoin, että siellä oli esimerkiksi tällainen, mitä on tarjoilla pikkulapsen vanhemmille, puolueet vastaavat. Ja tämä ei ollut ainut, mutta mä otin tämän nyt esimerkiksi tähän, missä ehkä mua jonkin verran vaivaa se, että kun ruotii, mitä keskustellaan, niin se on hyvin pitkälti on meidän yhteiskunnallisten palveluiden ympärillä, olevan palvelutarjonnan ympärillä, tai sitten se keskustelu keskittyy etuuksiin. Hesarissa oli edellisellä viikolla oli just vanhempainetuuksien painotukset. Eli se, että me puhuttaisiin sen kodin ja näiden palveluiden yhteisvaikutuksesta, se keskustelu melkein puuttuu. Ja kuitenkin, kun me puhutaan siitä varhaisesta tuesta, niin se tieto, mikä meillä on, on se, että juuri se, että miten ne kasvuympäristöt tukee lapsia kokonaisvaltaisesti, olisi se tärkeä viesti. Eli hieman yksipuolista se puhe on. Nopeasti näytän nyt tämän esimerkin, minkä myös Christian Wahlbeck jo mainitsi. Eli nyt meillä on mahdollisuus LAPE-ohjelman puitteissa niin edistää sitä, että kotikasvatusta ja palvelujärjestelmää yhdessä yhteensovitetaan sillä tavalla, että se tukisi lasten tasavertaisia lähtökohtia elämässä. Eli meillä on mahdollisuus ITLA ja Suomen mielenterveysseura toteuttaa tämän, niin levittää maakuntiin näyttöön perustuvia vanhemmuuden tuen malleja sillä tavalla, että ideaalitilanteessa meillä olisi malleja, jotka olisi kaikille perheille, tai sanotaan ihan sellaista vanhemmuuden tuen myönteistä opettamista siihen, että se on oikeasti mahdollista vähän muuttaa niitä kasvatuskäytäntöjä. Ihan pieni muutos siihen, että puhutaan esimerkiksi myönteisesti. Että tällainen aivan perusasiat käytäisiin läpi. Mutta sen lisäksi olisi myös sitten tarjolla sellaisia vähän vahvempia malleja, jotka auttaisi siihen, että jos meillä on jo sellainen negatiivinen spiraali siellä kotona, että keskustellaan aina esimerkiksi hirveän kielteisesti ja ei kannusteta lapsia. Ja jos meillä on jo korjaavan palveluiden tarve. Ja miksi tämä lisäisi tasavertaisuutta on se, että jos me keskitytään näihin näyttöön perustuviin malleihin tällaisen työkalupakkiin, niin me voidaan myös taata koulutusta ja tukea niille kunnille. Eli juuri niitä asioita, jotka muun muassa Sipilä ja Österbakka toi esille. Että me tarvitaan tällaista varhaista näyttöön perustuvaa tukea, jotta sitä voidaan levittää kansallisesti ja tarjota sitä tukea. Että meillä ei ole hirveän paljon erilaista tarjontaa. Tässä on vaan se malli, miten sitä tullaan levittämään. Eli lopuksi mä sanoisin näin, kun mun kysymys siinä alussa oli, että olemmeko oikealla tiellä. Että sanoisin näin, että LAPE-ohjelman myötä, joka pyrkii vahvistamaan lapsen oikeuksiin ja tietoon perustuvaa toimintakulttuuria, niin me ollaan ehdottomasti edetty siitä Sipilän ja Österbakan raportista oikealle tielle. Mutta miten tämä tutkittu tieto, erityisesti mä ajattelen itse kotiolojen merkityksestä ja tällaista lasta tukevasta vanhemmuuden tuesta, niin saataisiin menemään sinne julkiseen keskusteluun ja sinne poliittiseen päätöksentekoon. Ja tällä mä nyt sitten ehkä haastan tätä meidän arvovaltaista paneelia jatkamaan keskustelua muun muassa siitä aiheesta. Kiitos.